Joo, täällä sitä ollaan Vuoksen varrella 10. kesäkuuta 2017, niin on tää Vuoksen pinta aika matalalla. Siinä on vanha viemäri puusta valmistettu viemäriputki, joka on nyt näkyvillä. Tosiaan niin siitä se sitten menee tonne Vuokseen noin. Eikä oo tällaista kyllä näkynyt meikäläisen elinaikana, että on Vuoksi näin matalalla. Siinä on tuollaiset painotkin on tuossa. Tosiaan niin siitä paskaputki tuolta kylältä. Joo, paskaputki tuolta kylältä. Siellähän on taloja. Tää on joskus kuulemma, milloin lie, kuulinko oikein 1800-luvulta. Nyt en oo tarkkaan muista, mutta joo, sellainen tapaus. Sellainen tapaus on, joo. Joo. Kyllä, no ei siinä mitään näihin kuviin ja tunnelmiin tältä Vuoksen varrilta Imatran koskelta, joo. Puinen viemäri. Aika hyvässä kunnossa vielä. Kova on. Kova putki. Joo. Hyvät pyhät ja pitkä ikä.